30 vuotta julkisivu-urakointia PK-seudulla ja Helsingin siluetti sytyttää edelleen. Ehkä juuri sen takia. Asiakaslähtöinen julkisivujen korjauspalvelu on se, mistä meidät tunnetaan. Mutta kaiken takana on totta kai meidän huippuporukka. Ja se tässä varmaan onkin parasta. Kun meidän ovesta astuu sisään, tajuaa aika äkkiä, ettei vire mahdu siihen vanhanaikaiseen, kankean urakointifirman muottiin. Me ollaan huippuosaajia, työnjohtajia, talouden ja hallinnon ammattilaisia. On kokeneempaa kettua ja tuoreempaa tulokasta, ja onnistumiset jaetaan aina yhdessä. Startup-henkisyys näkyy niin meidän tavassa tehdä töitä kuin toimitiloissakin, mikä tukee työssä jaksamista. Ja kun henkilöstö voi hyvin, se välittyy asiakkaalle. Me panostetaan asiakaslähtöisyyteen, mikä tarkoittaa kiinteistönomistajan etujen huomioimista ja sitä kautta ympäristöstä ja yhteiskunnasta välittämistä. Siitä on kyse meidän arvovire-palvelukonseptissakin. Määritetään kiinteistön optimaalinen korjausaste, jotta vältetään ylikorjaamista. Se on kiertotaloutta, taloudellista ja ekologista, kuten on ikkunoiden entisöiminenkin. Ja se me osataan. Meidän puusepän verstaamme mahdollistaa erilaiset ikkuna- ja ovityöt, jotka toteutamme asiakkaillemme parhaiten sopivaan aikaan. Me Vireellä ollaan ylpeitä myös meidän pitkästä kokemuksesta ja vahvasta osaamisesta haastavien kohteiden kanssa. Näissä kohteissa tilaajalle on tärkeää projektin nopea läpimenoaika ja kiinteistön käyttäjän palvelukokemus. Mutta vaikka projekti pyritään aina toteuttamaan nopeasti, ympäristöä ja asiakkaan resursseja säästäen, turvallisuudesta ei tingitä. Kun kalusto on ajan tasalla, voi ammattilainen tehdä työnsä laadukkaasti ja huoletta. Kaiken tämän vuoksi me Vireellä onnistutaan ylittämään asiakkaidemme odotukset ja parannetaan osaltamme rakennusalan mainetta. Vire. Asiakaslähtöistä korjausrakentamista.